Joo. Voi vittu. Ja ottaa veri. Siitä oli vaan aloittaa. Siitä oli vaan aloittaa. Tajuu pois eka. Vähän aggressi. Hyvä, puristelee sinne. Vähän alhaalta pikkuisen vajaat, niin ei saa yhtään hengittää. Sieltä jees. Purista vaan. Wait. Joo, puristaa sieltä. Joo. Hävitty. Hyvä. Pisareisi. Tee. Just näin. Kunnon venytys sen. Ja purista. Täyt liike. Ja siihen. Vittu, vanha penkkipunnertaja. On se nurja mies. Kyllä härski. Oh. Härski äijä. Koko pakalla. 47, 8, 9 ja 50. 50 toistoa tuohon. Pari tota jeesata sitten tapetaan kunnon jarrulla alas. Niin, mutta niinku supistaa ylös, jos mä jarrutan ite alas. Jos mä otan siihen ite hammerin päälle. Siitä vaan. Hep! Yes. Siitä Jarkko, tuplat. Tyhjä salini voi pulla. Laita. Vittu se verisuuna on hävinnyt tästä. Se on järkevää. Tuo se kynti buffetissa verisuoni. Sä et vee sen. Okei, otetaanko sipa toi? Ota vai. Mä otan vaan hammerit pieni. Voidaan pari ottaa. Oliko se sää? Teekö sä tiputuksen? Ei äijä. Joo. Ei se mä ollu. Tehdään tää vinopenki sillä lailla, että otetaan siihen muutama vaan silleen, että sit kun se on vapaa pudotus, se loppuu siihen. Niin sit mä ite pumppaan hammerin siihen. Sillä ei varmaan mitään väliä, etteikö me enää sitä pudotusta. No ei kyllä täälläkään ole väliä. Täällä on merkitystä. Täällä ei ole mitään merkitystä näillä reilä. Se on jälkevää. Näillä ei ole väliä näillä reilä. Puristelee vaan. Hyvä, tulee vielä omilla. Jep. Yksi vielä. Se kertoo kunnolla. Yksi.
sit liput käteen. Vittu kun toi vasen, penkkeni siellä. Huomaa olkapää nousee vähän. Joo. Perään jää. Kuka huutaa perään jää? Ai vittu, mua ei päkkää. Hipa tetsari on vitu paati rullan. Ei maa. No idea. Time out of tension. Eikö lähtä mihin? Helvettiin tää. Helvettiin. Nyt on Jyväskylän Jussi hostama treenerini paketissa. Kyllä. Kyllä. Jussi piti hyvän leirin meille kyllä. Helvetin hyvä sali. Hyvä. Mä kuulin, että Jarkko ei käynyt rippileiriä vielä, niin piettii sit tämmönen niin. Treenileiri. Että... Pedettiin samaan syssyyn, niin ei tarvi miettiä sitten. Kyllä. Noita naimahommia. Jussi luki aina iltasatoja iltaan. Joo. Jussi piti iltarukoukset. Kyllä, hartaukset. Hartaukset, joo aivan. Joo, vähän nuo käsitteet vielä. Mutta tosi hyvät puitteet. Tässä Superfitillä majailtiin. Superfitillä oli vähän mainosta. Se on järkevää. Juu, oli kyllä tosi hyvä sali. Mitä kautta 5? Täydet propsit. Täydet pisteet. Kyllä mäkin laittaisin täydet pisteet. Kyllä. Voisi ottaa jopa muutaman laitteen messi, jos voisi. Joo, ei mahu golfin perä. Ei mahu. Ätänä. Mulla on tuolla himassa tota peräkoksia sulla. Tässä näin. Vaunen suhtoon. Vaunen, juu. No, käydään sen hakkeen. Niin tota. Mutta sitten ruokapaikka oli 5/5. Se oli hyvä, joo. Sai, sieltä sai tota Chingiskaan. Chingiskaan. Chingiskaanista sai pihviä tilattua sitä mukaan, kun tilanne. Äijä veti karaoke sen. Juu, niin, mä venin siinä sitten ruokailun päälle. 2 tuntia syötiä, sitten oli karaoke päälle, niin vedin siinä sitten liiton malliin sen, että tota, nopeasti kyllä menee tää viikonloppu. Menee jo tosi nopeasti. Kyllä tuntuu paikoissa. Oo, mutta on sillä pirun hyviä reineen nyt tehty. Oo. Ei ole koko homma käyty läpi jo ja sitten... Ei paljon tyhjää jätetä. Kyllä. Kaikki on ollut ihan niinku helvetin. Oo. Ei voi valittaa. Sitten meillä oli, ei ollut sausakefestit, vaan tortillafestit vielä. Eilen Ipa vähän eilen illalla Ipa veti känkä siihen kohtaan, että se jätetään huomiselle. Ei tullut tuplajalka. Ei uponnut enää. Joo, siinä alkoi, vaikka ruokailusta oli se... 6 tuntia varmaan. 6 tuntia. Joo. Ei laitettu festejä pysty. Se on ensi kerralla sitten meikäläinen eteläinen. Niin... Juu. Sit käännetään vice versa. Tosin sit se on kääntänyt verran noin reinin laatukin. Puitteet on paskat ja safkaa. Kaikille tulee kuravellitaudet sun muut. Eikä. Jees. Ja eteläitikö hyvät pöperöt kanssa perjantai. Niin veti. On kyllä kurmea kokki tuo äijä. Joo. Pihvit vaihtoja. Oli kovaa perunakeet. Oli kyllä ekat varhaisperunat tänä vuonna. Siitäkin kiitos kyllä hostille. Että en vielä kaikkea kunniaa. Mutta oli kyllä ihan hyvät pihvit. Kunnia ja kelpoa. Kyllä. Härskiä elää. On se härskiä. Se on järkevää. No joo, en minä ainakaan. Se on tortilafestiä. Katsotaan saadaanko kaikki tuottu epäillä. Saamme. Juu. Jep, jep. Tulee muuta. En tiedä. Nyt meillä on täällä niin sanotut tortilafestit saatu. Nyt se Ipa suostui syömään niitä. Eilen sanoi, että kässäri päälle. Ja Ipa, hei, oikeaoppisen tortin laittaa yksi semmonen varhaisperuna sit siinä. Varhaisperuna? Yksi. Keskelle? Joo. Yksi kappale. No, ja mä osaan keskelle. Selvä. Se on nyt tää Jyväskylän Jussi kertoi mulle äsken tän tarinan. Täytyy uskoa kunnossa jälkiin. Yksi vaan. Kahdessa meidän tilalle. Nyt on ylpeä. Tarinasta. Joo, kyllä. Kokeillaanko mitään mistään? Kyllä. Rehu ja pupuruokaa ja sit on pupu. Pupu hampaan esiin. Tämä on tämmönen yhden. Ha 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 ha.